Ai vittu. Perkele. Mä muistin, että sä olet meikäläis. Okei, hyvä. Siellä on toinen vielä siellä vasemmalla, siellä pimeä huone käytävä. Lippu keltainen! Keltainen. Tänne kiersi tonne taakse kauas. Tonne kiersi tonne toiseen päähän.
Koppe. Joo. Otetaan lippu haltuun vaan. Ihan verran. Joo. Adio. Tuko vaan ajan. Aika monta ainakin. Mä saan 3. Vaihda vaan. Lippu keltainen! Okei, osa oli hyvä.